No tervepä taas. Tekastaanpas testiä ja testaillaan kebabrullaa. Kebabrullaa, tämmöstä pizzeriasta haettua kebabrullaa ei ole pitkiin aikoihin testailtukaan, niin siinäpä nyt ois. Kebabrulla sitten ja minäpäs leikkaan sitä palasen, niin maistellaan mille se maistuu. Noin. Leikkasin suunnilleen puoleksi tuon kebabrullan ja tuossa ennen videokuvauksen aloittamista niin mittasin tuon pötykän ja se oli kokonaismitta oli noin 42 senttiä. Ja tuon näköinenhän se on. Minun mielestä liha on ihan reilusti, että suunnilleen puolet tuosta rullan paksuudesta. Ja tämähän on tosiaan tuota Pizzeria La Guzzinasta Toppilasta. Ja mun mielestä minä en ole tätä La Guzzinan kebabrullaa koskaan testannut, että koitin katsella tuolta kanavalta, että tästä ei oo. Minun mielestä tästä ei oo videota. Ja muutenkin tosiaan näitä pizzeroiden kebabrullia, niin aika vähän tullut testailtu. Mutta testaillaanpa nyt. La Guzzinan kebabrulla. Hyvältä näyttää ainakin. Vähän salaatteja. Salaatit tuli tuolta pikkusen pihalle, mutta otanpa ne olla siinä. Ja täällä on vielä foliota. Foliotakin täällä, niin ei niitä syy. Mutta siitä. Miten tästä saapi haukun, kun tää on niin paksu? On kyllä hyvä. Hyvän makuinen. Ainoa, että tuo leipä tuossa päällä, niin kuorinkirjainen jäähtyä. Vaikka hirveän pitkä matka tuota nyt ei meikäläisen luo oo, mutta tokihan se jäähtyy aika pian, kun otetaan kylmää salaattia. Ja salaattia ja näin, niin se tuo leipä kauan lämpimänä pysyy ja liha nyt ei kauaa pidä myöskään lämpimänä. Mutta on kyllä hyvän makuna. Tulisella kastikkeella otin luonnollisesti. Tuli tosiaan pitkästä aikaa semmonen kebabrullan hiuko. Salattikin on tuoretta. Tuoretta, että rapisee. Semmosta tuoreen tuntusta, jos semmoista lötkyä. On kyllä hyvän makuinen, täytyy sanoa. Pitkästä aikaa. Ja hinta tällä oli 9,5 €. Ja minun mielestä on kyllä tavaraa mukavasti, että ei ole semmoinen salaattirulla niin kuin joissakin paikoissa. Nähän näkee kuvia tuolla netissä. Totta, on kyllä hyvä. Joo, en minä tiedä. Liha on hyvän makuusta. Hyvän makuusta niin kuin La Guzzinassa tuo kebabi on. On tosi hyvän makuusta, että siellä tuo liha paistetaan kunnolla. Sitä ei jätetä semmoiseksi keskenkäynneeksi, niin sanotusti. No, täällähän on kurkusiivuja ja mitä kaikkea täällä nyt sitten tuolla salaatiseassa onkaan, mutta tomaattia näkyy olevan ja
Näin. On kyllä. On kyllä hyvä, ei voi muuta sanoa. Jos nyt jotain niin sanottua pientä moitetta tai miinusta, niin kastike saisi olla tulisempi. Mutta niinhän se on vähän joka paikassa. Vähän joka paikassa. Tämänkin olisi voinut ottaa kyllä aurajuustolla. Tai sitten olisi meillä ollut, myös ollut kebab pororulla. Siellä olisi tullut sitä pororouhetta tuonne. Se olisi ollut 50 senttiä kalliimpi. Hoksasin sen vasta sitten, kun olin tän jo tilannut ja oottelin tätä. Tätä, niin siitäkin olisi varmaan tullut makua mukavasti, mutta katsotaan nyt tuosta vielä. On tosiaankin, niin kyllä mä sanoin, että on tässä tavaraa. Lihaa on mukavasti ja näin. Salatti tuoretta ja kastikkeetkin hyvän makuisia. Pikkusen tulisempi saisi vaan olla tuo kastike. Ja sitten se, että pikkusen kerkesi jäähtyä, mutta sillepä nyt ei mitään voi. Silläpä nyt ei mitään sitten voi. Mutta niin, pitemmittä puhetta. Lagutsiinan kebabrulla arvosanaksi. Pistetään 4,5/5. On tosi hyvä. Tosi hyvä kyllä, että voin suositella. Ja sanotaanko, että 9,5 € on varmasti syömistä. Ja lihaa on, niin kuin näette. Niin minun mielestä ainakin erittäinkin kohtuullinen määrä. Mutta niin, minä jatkan syömistä ja näin. Niin mehän palataan asiaan, kun aihetta ilmenee. Ja nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.